terve, terve. Mikä oli pojalla mielessä? Ei jumalauta, nyt on sellainen juttu, että joku pistää mun silmään pahasti. Ei niinku pysty kattoon oikein. Ai saatana, joo mä taidan tietää mikä tää on. Tää on tää sun autos. Auttaisikohan siihen, jos mä otan niinku hitsaajan lasit päähän, että mä niinku varmaankaan näe yhtään mitään?